Onko se nyt jotain ennussanoja teille? En tiedä. Paljonko puhun, niin saatan sanoakin jotain legendaarista, mikä jossakin yönä heikkona hetkenä toivottavasti teitä tsemppaa. Ja sitten sillä potkulla Ruska 2005. Antaa mennä. Kiitos. Se on 2025. Päivää. Tehdään tämmönen molemmin puoleen. Ruskaahan ei mennä omin voimin, koska auton pitää palata jotenkin takaisin ja sitä varten meillä on. Tapio tee terve, moro hei. Ja Ollikin hyppäs kyytiin. Ei. Ja Jaakko roikkuu edelleen mukana, eli tästä tuli juhlatilanne. Onneksi edelleen sataa. Täällä on keliö kohdillaan ja fiilis on niinku sen mukainen. Ennuste lupaa verlaa jotakin vähän hehkeämpää. Niin lupaa joo. On tsekattu. Me sovittiin, että sekä Jaakon että mun ketjuvahat lähtee tässä matkan Niin, aikana. Sulla ei ole samat vahat enää 400-selta. Ei, mulla on jopa eri ketjut. Mullahan löytyy siis vaihtoketju tuolta runkolaukusta ja lisää ketjuvahaa, mutta vahattu ketju ei sotke. Minkälainen meininki meillä on Ruskaarassa? Ruskaara. Niin, eikö tämä ollut arpolaisen Ruskaara? Tää on Ruskaara. Mutta siis täällähän ei sada enää. Ei, siis kelihän on ihan viimeisen päälle. Meininki on se, että kohta ajetaan, mutta se kohta on, siihen on vielä aika monta tuntia. 5 tuntia vielä. Otettiin ehkä sadekamat ihan turhaan. Eiköhän sit vettä 8, suomalaisessa syyskuussa 8 päivää kun on ulkona, niin eiköhän siihen vettä saada. Niin eikö se viime vuonna ollut aika sateinen lähtö? Porukka vetää siellä ympäri Helsinkiä näitä olympiamonumentteja kahtomassa ja vettä vihmoo. Oliko ensimmäiset 24 tuntia? Mitähän? Se yö oli kyllä semmonen, että en ole kyllä ikinä ollut sellaisessa sateesta. Joo. Niin paljon olisi satanut. Joo, satoi aika paljon. Otatteko muuten videota kuin paljon? Mitäs Jaakko, Arto? Kyllä mä kuvaan ihan tien päältä reilusti. Olisi tarkoitus kuvata. Mulla on tässä tämmönen tarina, kun on toi siis Fara-merkkinen polkupyörä. Fara on norjalainen merkki ja Fara haluaa näyttää mulle kauniin kotimaansa. Aivan. Me yritetään meidän tämmöstä ensimmäistä yhteistä ulkomaan matkaa, mutta sinne on vähän pitkä matka, että katsotaan. Huhhuh, sä pääset helpolla. Aattele, mun pitäisi ralehkilla päästä Britteisaarille, jos tuo sama temppu tehtäis. Mä oon sanonut, että se pyöräily on kans hieno asia. Mutta se mitä pyöräily ulkopuolella tapahtuu, nämä justiin autoreissut ja tämmöiset tarinoinnit täällä auton kyytisen, nämä on semmosia hetkiä, mitä haluaa saada taltioitua ja mukava katsella joskus sitten jäljestäpäin. Vielä täysarvotus, minkälainen tulee teidän ruskanne olemaan? Mä voin luvata, että mä tuun kyllä itkemään. Se on kysymys vaan, että onko se jo tämän vuorokauden puolella vai? Kyllä mä luulen, että mennään toivottavasti huomisen puolella. Mä oon tänään jo vähän itkennyt, niin sitten huomenna. No se on luonnollista. Joo, se ihan oikeesti kuuluu asiaan. Et silleen hyvä näin. Se on vähän silleen paha, kun somessa helposti näyttää siltä, että tässä sitä vaan ajellaan ja mukavastihan tää sujuu ja näin. Ja kyllä varmasti kaikilla on niinku ne heikot hetkensä siellä tien päällä, mutta se ei välttämättä näy. Ihan siis kaikista niillä niinku kovimmilla ja legendaarisimmilla,kin, niin niillä on ne ihan ne samat heikot. Niin, jep. Niin on kyllä. Mä muistanko jossakin siellä, mistäs me nyt oli? Se oli Loviisan ja Porvoon välillä, kun me oltiin ehkä ajettu lähemmäs 300 ja sitten me tahkottiin niitä aika äkäisiä mäkiä, mitä on tuossa tiellä 170 ja sä olit, mun mielestä sanoit monta kertaa, olispa puuroa. Ja sitten, jos en muista väärin, korjaa sanomisia, niin jos tarina saa taas uusia käänteitä, mutta sä sanoit, että vitsi, että varmaan pääsee Kuninkaan porttiin ST1 itku siinä kohti, kun pääsee aamiaisbuffetista hakemaan keitettyä puuroa. Ja kyllä mulle näin tapahtuu. Niin. Totuuden hetki lähestyy. Hiljalleen. Syöminen kiinnostaa, laukkujen vastaaminen pyörään ärsyttää. Joo, vähän sama.
vastaan tai ajoisin tuosta ohi. Noniin. Katoin, että siellä pyörät sai jo esumisun. Joo. Pitää jo muitelut kattoo heti uudestaan. Kyllä. Sieltä on avannetaan. Niin. Terve! Eikä oo! Tää on se pahin paikka. Aamulla rupesin pakkaamaan kamoja. Joo. Tuli siis vaan itku, kun en mä saa niinku mahtunut. Sit mä heitin vielä siis haarukkalaukut. Okei. Ja sit oli semmonen niinku tavallaan sen tyyneys siinä, että nyt asiat on järjestyksessä. Mutta Sä oot nyt täällä. Joo, mä oon täällä. Nyt laitetaan vielä kamat kasaan ja kaikki koossa. Ja... Anteeksi. Perheohjelma. Mä jaksis tyhjentää Tätä videota ei ole tehty lapsille. Tätä videota ei tehty lapsille. Tää on vähän tämmönen dynaaminen operaatio. Ajamista vailla. Näinpä. Tuo pääsee lähtee. Niin. Se helpottaa. Siis tää on ihan hanurista, kun himas pakkaa pyörästä, mä ajoin Artolle 3 kilometriä ja sitten uudin pyörä. Aivan. Sitten Mulla oli parempi hovikuski. Mä sain auton sisään pakkauksen. toi hyvä. Mä voin ehkä siinä palautella lomakkeella sitten ottaa tähän asiaan kantaa. Meillä on siis pikkusen eri tasosta palvelua. Aivan. No, kohta ollaan kaikki Niin. ilman apuja, niin nähdään tautista. Nähdään. Mä en oikeesti koskaan syö karkkia, mutta mä sain karkkipussin, niin ehkä se pitää hyödyntää. Se on siellä. Takavaihtaja. Sitten etuvaihtaja. Ja mikä tärkeintä, yksi vara-akku, jotta yhtä voi aina ladata. Montako satasta arvioit, että kestää takavaihtajan akku nyt kun tänä iltana starttailet? No mä varmaan teen niin, että kun sen pitäisi kestää joku 30 tuntia, niin mä varmaan vaihan jossain kohtaa huomenna etu- ja takavaihtajan akut päittäin. Ja sitten mä ajan jonkun aikaa, sitten mä jossain vaiheessa vaihan takavaihtajaa uuden akun ja niin kuin lataan sitten yhden. Niin katsotaan, en mä niitä ihan tyhjäksi asti päästä, kun se on aina kiusallista. Toinen juttu, paljonko on muuten tullut suunnilleen kilometrejä pyörän hankinnan jälkeen? Mitähän tää olisi siis? No alle 3 tonnia kuitenkin, että 2,5 ehkä. Noniin, sulla rutiinia tämän välinen kanssa nyt No sitten. on, mutta fiksunasti tällä nimenomaisella satulalla on ajettu ehkä 30 kilometriä. Mutta mä tiedän, että se on kuitenkin erittäin hyvä. Katsotaan, onko mä samaa mieltä vielä huomenna. Laukut loppu kesken. Ja tavaraa vielä maassa. Ei vaan kaikki on jo pyörässä. Tää on valmis. Tässä on kerätty tätä lähtöjännitystä monta päivää, niin nyt mennään hakee niin sanotusti kisanumerot eli brevettikorttia, syödään ja pari tunnin päästä lähtöön. Ja se vääjäämättä vaan totuuden hetki lähestyy.
Maailmat kohtaavat. Resu-Pekan kanssa kohtasimme täällä Verlassa nyt Ruska 2025 lähtötunnelmissa ja sinulla on sana vapaa kertoa ajatuksesi tässä lähdön kynnyksellä. Joo, siinä se nyt niinku on tavallaan, että en mä tiedä. Nyt on aika niinku jännä. Kaikki jännitys jäi tonne Verlan rajalle. Täällä on kiva nähdä tuttuja naamoja, kenen kanssa on monen kanssa jutellut tuolla somen puolella. Ja nyt nähdä sitten face to face. Ja huikea määrä porukkaa, siis mitä 85? No sitä me puhuttiin äsken. 85 lähtiä ja about saman verran on koskaan ajanut koko Ruskan maaliin asti, niin huikeeta. Ja tapahtuman luonteeseen sopivasti tässä on ollut hirveän hieno syksy, melkein niin kuin kesäiset hellekelit ja ensi yönä alkaa sitten viikon sadekausi ehkäpä. Kuinka sattukaan? Ei, mä oon siis ihan tosi fiiliksissä nyt, että mulla on vähän tommoista jalkaloukkaantumista kesällä alla, että mä niinku nautin jokaisesta kilometristä, minkä mä pystyn niinku ajamaan, oli sit maaliin tai ei. Se on oikea asenne lähteä ajamaan. Turvallista matkaa. Kiitos ja kiva nähdä myös sinua. Kuin myös. Tässä on hienoa, nimi painettuna. Joo, ei se tästä enää paremmaksi muutu, jos sinne saisi vielä ainakin yhden leiman. Kyllä sä enää pisaat. Kokeillaan, mutta jos nyt ainakin yhden. Eikö se 400 ollut se brutaalein matka? 400 on brutaalein matka, kaikki siitä eteenpäin on helpompaa, eikö? Niin. No me käytiin se brutaaliteetti tuolla isoisän taipaleella testaamassa. Kyllä mulla on kova luotto sun tekemiseen. Joo, ei se ole kuin samaa vaan enemmän. Joo. Mä voin niinku todentaa sen, mitä mä viime kesän 600 sen jälkeen tällä tavalla sanoin ja näytin, että Ruskahan on niinku 4 kertaa tämä. Ja näin 3 sormea pidin, koska aivotoiminta riitti siihen. No älä nyt, minä oon spiikannut tänään jo ihan työviikon päätteeksi Ruska 2005, niin hieno vuosi. On 2005. Se ei ollut huono vuosi, mutta nyt on vaan 20 vuotta eteenpäin. Lähtötunnelmat. Sä oot ihan rutinoitunut, nyt numeroitu mies. Niin... Mennään jännillä, ei tarvi jännittää. Sitten on se plussa sekin, että saa ajaa sieltä mistä haluaa eikä sieltä mistä kannattaa. Totta. Ja toisilla meistä on turvalliset ja konservatiiviset reittivalinnat ja toiset sitten mulla ei. Seikkailee. En tiedä. Saa nyt nähdä. Mitä siellä on tarjolla tänne? Täällä olisi tällaista erittäin maistuvaa kasvisruokaa ja huonoja faija-vitsejä kauppaa. Saa träkkärit. Tunti lähtöön ja taas vapaa sana. No siis vois lähteä jo. Mä oon silleen valmis. Trackeri on selässä, kortti on haettu, ruoka on syöty. Mä oon valmis. Mahtavaa kuulla. Miten Arto? Kaikki muuten valmistunut, pitää toi Garmini vielä käynnistää ja reitti siihen ladata. Ja... Niin siihen menee kyllä ehkä tunti. Tunti ennen lähtöä teemalla. Tässä tuntuu, että niinku tunteet siis vaihtelee aika paljon tällä hetkellä. Niinku, nyt on vähän sillä, että joko mennään. Päästäisikö jo lähteä? Ehkä viimeiset tsekkaukset pitää käydä tekemään tuonne Garminissa, kun sehän on niinku tunnettu siitä, että se ei aina toimi lähtöhetkellä, niin se pitää ehkä käydä tsekkaamassa. Nyt ollaan taas joku kynnys ylitetty, on kenttaliivi päällä. Se on enää kypärä päähän ja meno. Se on oikein. Eli Matti, vapaa sana tässä, mitä 20 minuuttia lähtöön? Jännittää. Okei. Ehkä hieman ahistaa, mutta mä oletan, että se loppuu, kunhan pääsee liikkeelle. Niin. Eiköhän tää helpottaa. No mutta hei, näillä tunnelmilla liikkeelle turvallista matkaa. Kiitos oikein paljon. Matti kanssa turvallista matkaa. Kiitos. Minkälaiset tunnelmat tässä on komennettu lähtöriviin? Mahtavaa, pääsee pyöräilemään. Hyvä. 8 päivää pyöräilyä oikein karkin syöntiä. Oi että. Aivan mahtavaa. Miten Stefan? Ei mitään, ihan kiva lähteä. No niin, kiva kuulla. Kiva kuulla. Turvallista matkaa. Kiitos. Ja mullilauma pääsee irti, että säkin tiedät mitä on, kun laitetaan lehmät laitumelle, niin tää on se. Lähetään kukin minne sattuu. Ainakin vuosi on.
Turvallista matkaa, Arto ja Jaakko! Turvallista matkaa, Arto ja Jaakko, pyöräilevät ystäväni sekä kaikki muut ruskakuskit. Nyt hyvä ystäväni, on tullut aika kiittää sinua siitä, että tämän ruskan starttidokumentti olet kahtellut. Toivottele iloa ja rauhaa sun päiväsi. Takkuu varmasti tavataan seuraavalla kerralla jossakin joskus pyöräilyaiheisten videotekeleiden merkeissä. Kiitos kun olit mukana. Hei, Martti.